neljännes ylivoima on Jypillä siellä kamppailussa. Kanninen ja sitten nousee tuomarin käsiin, pystyy Jongman kurmauttaa Mikael Seppälä, joka vastaa tähän Nolan Jongmanin kutsuun. Onpa rohkea temppu ja pääsee Jongmanin päälle vielä tässä. Nyrkin viuhuva 0-5 tilanteessa. Ja ei kylmää Ylivieskan miehen päätä yhtään tässä kohtaa, vaan rajun tappelijana Nolan Jongmanin päälle käy Seppälä. Jongman AHL:ssä urallaan 1174 jäähyminuuttia. Jongman poistuu jo isoista porteista pois.